Joo, tässä on Jukka Salom, eli näytän pikkusen videoeditoria, mitä mä käytän. Tämä nimi on DaVinci Resolve, ja tämä on erittäin raskas ohjelma. Tämä on 8-ytiminen prosessori, 8 fyysistä ja 16 loogista, ja tässä se pyörii niin kuin sopivasti. Ja justiin se pystyy käyttämään 4-ytimessä kannettavassa, joka meillä on. Ja se on kyllä niin kuin ammattilaisversio, mutta se on hämmästyttävä, että se on ilmainen, ja se on kuitenkin ammattilaisversio. Panen mun kuvaa vaikka tuohon, ja toisen kuvan pienemmäksi, niin näkymään. Eli DaVinci Resolve, ja tässä ei ole mitään kompaa, miksi se on ilmainen, vaan se on siksi, että he myyvät erittäin kalliita elokuvakameroita, jotka maksaa siis kyllä sitten 10 kertaa enemmän kuin nämä tavalliset kamerat, vaikka videokamerat, tai vieläkin enemmän, tai 20 kertaa enemmän, ne on hirvittävän kalliita. Mutta niin sitten tämä ohjelma on kuitenkin ilmainen, joka heillä on. Tästäkin kyllä saa 300€ tai 300 USD studioversio, mutta tämä on valtavan laaja tämä ilmainen ja tavallinen versio, että on aivan ärsyttävä. Siis mahtavalla, ei ole siis ärsyttävä oksensa, vaan siis mahtavan laaja. Ei tämä ärsytä missään, mutta niin. Se on ällistyttävä ennemmin kuin ärsyttävä. Ei, mä tässä korjaalle nyt Siinä täytät syö. Ja justiin tämä mikki pois, ja mulla oli vähän liian kaukana tämä mikki, niin siitä syystä niin joudun korjaamaan volumet ja tuossa saadaan nyt volume käyrä, mutta tätä joudun laittaa pikkusen pätkisi, tuossa on jo korjattu ja katsotaan. Eli molemmat tehdään samoin MP3 musiikki netissä jaettava tai videot netissä jaettavat, niin sillä tavalla, että -10 dB on tässäkin ohje. Kun pelko ahdistaa, sinun luoppaa voi. Kompressorikin voisi laittaa, mutta mä en nyt laita sitä, mä pikkuisen otan tuosta, mutta mä joudun jakamaan tätä, koska tämä mikki jäi pois ja tuo musiikki onkin vähän kovempaa, niin mä tuosta partakoneella jo leikkaan sen tuosta palaksi. Ja tuolla näkyy pikkusella tuo volyymikäyrä, se on tämän tapa hoitaa tämä. Tuossa on kyllä turhaankin laulu on katkos, toi pitää vielä mennä korjaamaan. Miksi mä olisin siitä katkossut? Tuossa on oikea kohta, mä katkaisen vaan tuosta. Nyt koko laulu on tuossa ja otetaan tuo pointerimoodi. Niin tällä tavalla säädetään niin kuin volyymeja pätkäkohtaisesti. Sinun luotta. Vieläkin menee vähän. Siis voisi olla kompressorikin, mutta kiva se, kun se on dynaamiseksi. Sulta heiko. No nyt se menee hyvin ja tuossa itse asiassa on muuten eteenpäin. Hyviä. Mutta näin mennään tästä eteenpäin. Oot turvapaikkani, siinä täytät syömeen. No joo. Ja tuossa on tosiaan zoomaus on tollanen ja tuossakin on yksi pätkä, että tuossa mulla on se mikki liian kaukana, niin ei muuta kuin zoomatahan tuolle kohta, taikka kohdistetaan siihen ja sitten zoomatahan ja se on siitä vaan nyt sitten niin. Leikataan, vaikkei poistetakaan mitään, niin leikataan se vaan palaksi. Tosta. Ja sitten se olikin niin, että olisiko se leikattu jo tuon toisesta päästä. On, eli tuossa on nyt jo leikattu nuo. Jos tässä nyt mä valitsen, nyt tuli yksi leikkaus, mä palaan Ctrl-Z:llä pois. Jos mä vaan valitsen tämän video ja painan nyt Delliä, niin toi on niin kuin sitten pois leikattu pätkä, mutta mä en tee sitä nyt. Mutta se tapa, voin mä sen näyttää malliksi, jos mä painan Delliä, se katoaa, mutta Ctrl-Z:llä mä saan sen vielä takaisin, niin kuin se on peruutus. Se on aika yleinen. No sitten tässä on jäänyt mikki kauemmaksi, niin panna tuo volume noin likimain samaksi ja kuunnellaan. Tempaus tulee, mutta kyllä se selviää tästä, eli mennään tuon Raamatun kohtaan Luukaan evankeliumissa. Kyllä se varmaan ihan hyvä on. Se selviää, kun me luetaan tämä. Jeesus esitti heille vertauksen siitä, että heidän tuli annettavaksi. Vaikka se on minunkin vain henkilökohtainen kappa. Se voi myöskin hakea näin, tällä ohjelmalla pystyy hakemaan. Mäpä voisin tähän laittaa kompressorin kyllä, koska pikkusen on piikkejä tuolla, niin osaan sen. Kiitos Jumalalle. Olen paljon tehnyt lauluja
studiossa ja on tehnyt CD-levyjä. Ja, niin erona on se tosiaan, että sitten jos tehdään CD-musiikkia, niin silloin se kyllä laittaa niin kuin mahdollisimman lähelle 0 dB se maksimitaso mielellänsä. Tai ainakin niin, että koko CD-levyn kaikki kappaleet soi yhtä voimakkaasti, vaikka sillä miinus 12 tasolla tai miinus 10 tasolla keskimääräinen volume tai sitten siellä 0 dB tasolla. Tässä on varmaan volume nyt korjattu, eli koko video näyttää tuolta, ja tässä ei muuta korjattavaa ollutkaan kuin toi volume muistaakseni. Joo, niin se on. Mutta sitä voisi vielä pikkusen fiksata, eli se menee tästä sillä tavalla, että mikseri ja... Mutas nyt... Tadadadaa, tästä jostakin päästään sinne. Audio ykköselle raidalla riittää, kun ei ole monta raita, tai sitten voidaan pussillekin laittaa. Mitäs se nyt olikaan pikkuinen etsintä tässä, no metteres sitten ei toi auta mitä, kyllä se mikseri on, pitää näkyä ja tästä kuitenkin päästään sitten, no EQ on tossa, mutta se ei vielä ole kaikki, vaihtoako se siihen EQ:un, onko mä täällä väärässä muodossa, en oo kyllä, joo mä, ehkä mä oon vähän väärässä muodossa, vika oli siinä, täältä mennään tonne nuotin kuvaan. Niinpä olikin. Ja tämä ainoastaan tällainen, että tuosta voidaan vetää auki, että näkyy tuo äänikäyrä. No nyt täällä ollaan, nyt löytyy semmoinen paikka justiin tästä yläpuolelta, että onkin vähän himmeitä toi mun kuva. Panoppas vähän valoa lisää, niin näkee paremmin. No joo, niin Dynamics, kyllä. Ja siinä on montakin ruutua, katsotaan mitä tapahtuu tuosta. Eli täällä on jo melkein niin kuin istuu tuolla vakiona, kunhan vaan enabloidaan se niin kompressori. Ja nyt pitäisi vaan katsoa, että tässä näkyy tuo tyypillinen käyrä. Katsotaan vain niitä voimakkuuksia. Niin täältä löytyy ohjeet. Ja no tässäkin on hyvin samanlainen valikko kuin missä äsken oltiin. Mutta mennään eli katsotaan, ratio on vaikka nyt 2.0 suhde yhteen. Okei, se niin kuin puolet tuon verran vaimentaa tuon käyrän mukaan. Se voi olla riittää ja se voi olla hyvä. Ja threshold on miinus 15. Varmaan aika hyvä se, niin kuin pitäisi saada siihen. Alkuun, niin se on siellä. Sitten löytyy Smart Maple. Niin tuossa näkyy tuo Kain reduktio, niin siinä näkyy toi, siis että Smart, niin. Maple raamatoima niin video-ohjeet. Eli... Vaikka mä en muuttanutkaan mitään, mä en osaa nämä kaikki asetukset, mutta siltäpä se nyt tuntuu, että en muuttele mitään. Eli tullaan YouTubeen ja täällä on hakusanana MyPipel. Tämä toimii ainakin Windowsilla ja kyllä se puhelimissakin toimii. Kerran mä joudun tämän kanssa, kun mä tätä linkkiä kokeilin, niin sitten vaan siihen YouTube. Tässä on myöskin limitteri on käytettävissä suoraan. Tässä pystytään myöskin käyttämään ihan koneessa olevia efektejä, jos mennään niin kuin tuosta sitten. Oliko se nyt sitten? No tuosta varmaan laittaa noi päälle vielä, mutta se löytyy tuosta plussasta. Niin. Ja tämä myöskin kaatuu, jos ne on semmoisia, että tämä ei osaa sillata, niin kuin Reaper.fm studio-ohjelma, ääntöstudio-ohjelma osaa sillata, eli käyttää vaikka vanhoja 600-bittisiä VST-efektejä. Mun täytyy olla varmaankin vähintään 32 tai 64-bittisiä sitten tässä. Mutta täältä pääsee, täällä on sen omat plus sitten käyttäjä, mutta tässä ei tarvinnut mennä muuta kuin, että ihan tällä menee vaan. Ja sinne vaan kerta kaikkiaan oli niin hyvin, että tuolla mennään, niin noilla tärkeimmät säädöt, ratio on ja tämä thresholdi. Eli tämä on se suhde, miten paljon tuo käyrä tuolla sitten niin kuin tasoittuu. Et sitten jos se pannaan ihan näin, niin se on limitteri, jos on joku 100 suhde yhteen tai 20 suhde yhteen, on melkein jo limitteri. Se oli tuo 2 suhde yhteen oletuksena ja se saa olla se. Voi ohjelma, eli se osannut mennä, mutta tässä on tämmöinen, mä keksin vaan tuommoisen hakulinkin jutun, jolla se tulee näin, että se hakee nimenomaan tältä kanavalta. Joo, se menee tuolla vaan ihan hyvin. Ääni on korjattu sitten ja no täältä mennään Sputnik-moodiin, se on vaan mun antama nimi. Ja sitten enää tarvitaan vaan nimi tälle ja mä voisin vaikka nyt tästä tallentaa projektin joka tapauksessa ja sitten mä tallennan vielä yhden kopioon tuosta varmuuden vuoksi. Se on kopio yksi ja tässä ei saa olla ihan hirveän pitkät nimet, mutta toi on ainakin yksi osa sitä nimiä. Toi. Ja. Noin. Ja sitten vaikka vieläkin se kestää tietysti vaikka kauemman, koska se vetää ihan uuden ja nyt menee vielä sitten sille oikealle projektin nimelle. Eli nyt sitten mä valitsin jo tämän Sputnik-moden. Tästä tehdään se lopullinen tiedo, nyt mulla onkin tiellä tää mun kuva, niin mä heitän sen nyt tonne jonnekin, vaikka tuohon. Eli tämä videomiksausohjelma on XSplit Broadcaster, jolla mä teen näitä videoita.
Okei, niin tuota, tämä on tämä Sputnikki-moodi päällä justiin näkyy tuosta. Eli normaali editti on tämä, siinä mä yleensä oon. Sitten tässä on jonkinlainen tämmöinen juokseva video. Niin täältä voi ottaa sitä. Tuosta niin tykkää, kun täällä saadaan kunnon äänikäyrät, joka muuta pitää ottaa näin tuolta esille. Muutenhan tuolle voi millään leikata, jos ei näin ääni. Haluamansa ohjeen. Tämä onkin paras, mitä on ikinä nähnyt toi äänikäyrä, koska sen sanoi isoksi. Mitä haluaa sitten, löytyy asennusohje. Okei. Sitten kohta tärkeimmä onkin niin kuin leikkaus ja tollaset ja nyt toi äänen säätö sitten pätkäkohtaisesti. Niin sitten vaan tuota, mennään tosiaan tuonne Sputnikki-moodiin ja tänne se nimi ja mä olin kirjoittanut sitä nimestä jo jotakin, eli videon nimeksi tulisi toi ja sitten se on vielä, että löytäneekö Jeesus usko. Tullessaan. Tullessaan ja vaikka sitten viiva on sallittu välimerkki. Videon nimi on se. Tällä muuten saa tosi hyvät tekstitykset videoihin, menee hienosti ja automaattisesti aina seuraavaa vähän samanlaista asetukset ja taustavärin sinne saa minkä haluaa, että erottuu teksti, jos valkoista pohjaa tai jotakin. Sekin on paras, mitä mä oon ikinä nähnyt. Olen käyttänyt tosi monia videoita, Adoben maksullisia ja se rupesi kurailemaan, siis meni pilalle, että se meni kuralle, niin sanotusti, että sille ei saanut mitään tehtyä. Niin se oli silloin, kun Trumpin piti tulla pressaksi, niin sitten tuota siihen aikoihin yhden laulun tekstit ja se ei millään suoriutunut siitä niistä teksteistä, niin se kyllä johti siihen, että Adobe Premiere Elementissä niin meni niin kuin kuuseen, että enpä sitä paljon käynnistellyt sen jälkeen. Monta päivää tuli yritettyä ja kaikkia, että ostin 100 euron tämmöiseen kiintolevynkin erittäin nopea, joka on niin kuin, onko mä kampaa tässä. Se on semmoinen tämä nyt ei ole se, mutta se on tällainen niin kuin pitkän muotoinen, ihan niin kuin melkein muovisen kamman muotoinen ja toista päästä pökätään piirilevyyn, se nimi on M.2-tekniikka, eli taas vaikka nyt 2 tai 4 kertaa nopeampia kiintolevyjä, SSD-levyjä on sellaiset ihan uudenlaista. Tässä äitikortilla voi olla 2 niitä. Tämä kone on minun kasaama kone, kiitos Jumalalle, se on suunniteltu ja pari vuotta sitten ehkä kasattu, mä itse sen suunnittelun. Eli sen levynkin ostin sen Adobe Premiere Elementin takia, nyt se on sitten 500 gigan, niin videoerittelevy on erikseensä plus Windows on 500 gigan SSD-levyllä vielä semmoisia, jotka on erittäin nopeita. Niitä voi vähän, paljonko haluaa ottaa rahaa, niin ostaa sitten, että se oli 100 € ja 500 gigaa silloin. Muistaakseni, se on 2 tai 4 kertaa nopeampina kuin joku 100-600 on esimerkiksi. Eli uusi liitäntätekniikka on tullut taas, M.2 on ollut jo muutaman vuoden. Siis jos äitikortti on se, niin silloin niitä voi olla esimerkiksi tässä 2 kappaletta. Se vaatii todella paljon koneelta. No joo, no nyt ollaan siis tässä todella ja video on muuten selvä, että enää vaan tämä nimi tonne ja sitten se, että jos on tekstejä, niin sitten tässä voidaan määritellä, että poltetaanko video vai mitä tehdään ja no sitten mä otan MP4 sen ja tämä on elokuvan tekijöiden tuota tämä kuule, niin toi bittivirtakin niin kuin 80 megabittiä sekunnissa, kun webkamera vaikka on vain 5 megabittiä sekunnissa, niin se on ihan hirveä. Tämä on niin kuin elokuvan tekijöiden ohjelma. Tämä on myöskin monipuolinen, mutta mulle ei ollut vaikea. Kyllä mä tykkään tästä. Osaan tämän ohjelman kaikki, mitä mä haluan tehdä sillä. Eli ei tarvitse paljon muuta laittaa, kun nyt resoluution saa olla toi YouTubeen. Ja, niin se on paras mahdollinen. Se on vaan Arty Render Queue, eli sitten se tulee toiselle puolelle, niin vielä, että minne se tallennetaan, se menee tuonne samaan Hardisolve-kansioon. Ja. Sitten vaan Render All tuosta. Kiitos Jumala, sitten se lähtee tekemään. Vielä kerran näkyy nuo äänen korjailut tuossa nyt alempana, niin suunnilleen tasapakso tai riittävästi samanlaista, ja vähän noita terävempiä huippuja otetaan pois sillä kompuralla, niin. Sinäpä lähti tekemään sitten. Kiitos Jeesus. Pystyykö tuossa? Ei vissiin pysty, vaan ei pysty kattoon kompuraa enää. Joissakin voi, niin kuin vaikka Reaperissä, mutta tässä ei. No sitten tietysti voidaan katsoa, että on aika hyvä käyttämään tehoja, mutta ei kuitenkaan jumita. Eli tuossa on tämä on AMR Ryzen 7 2700 on tämän prosessorin nimi.
tuosta nähdään, miten se käyttää näitä prosessoreita. Vielä ei kuitenkaan jumissa, vaikka melkein 100% menee. Tämä osaa käyttää muuten GPUta vielä, eli grafiikkakorttia. Tämä ilmainen versio on yhtä GPUta ja se maksullinen vielä enemmän. Ja, eli Activities Hunteraren lähti käyntiin, eli siis tämä näin taskien hallinta, mitä sen on suomeksi, tehtäviä hallinta. Niin täällä näkyy sitten, jos tuo GPU pannaan järjestykseen noin, niin XSplit Broadcaster osaa käyttää sitä, eli tämä on myöskin raskas ohjelma, tämä videomiksausohjelma XSplit, ja se on myöskin live-lähetys vaikka suoraan molempiinkin. Ne molemmat käyttää sitä, ja no 7% ottaa toinen ja toinen 3.2%, plus sitten prosessoria tietysti nämä käyttää molemmat paljon. Mutta ei ole kuitenkaan jumissa vielä. Tässä on semmoinen ohjelma, jolla niin tämä nostetaan tuo kelotaajuus. Tämä menisi 4 GHz, jos olisi vesijärjestys. 3.65 se on mennyt, mutta se on nyt vähän pudonnut alas tuo taajuus. Mutta silläpä nyt mennään sitten. Et se on CPU-lämpenemistä kiinni tässä koneessa. Se on aika monta tuuletinta. Mulla on enemmän kuin tavallisesti, koska mä haluan säästää sitä konetta, ettei sen kuumeni. Tämä voisi olla 3.6. Itse asiassa sen saakin jossakin tuollaisia turboappeja, jos sen laittaa päälle, niin se saattaa jopa nousta siihen. Turboappijuttu, se pitäisi itse asiassa ollakin se. Kestää kuitenkin vähän, kun se on. Nyt tekee sitä videota niin tehokkaasti. Ei päivity näytty heti tuossa apissa. Muissa kyllä pelaa, mutta siinä meidän kanssa tullannut ollenkaan tuo. Ei muuta kuin venttä vielä, jos se tuu. Se ei vaan tahdo saada vuoroa, se osaa kyllä hyvin käyttää tehoja. Toi ohjelma tuntuu olevan jumissa, ei kaikki. Ehkä se onkin vähän tuommoinen niin kuin taustaohjelma tyyppinen, että ei se kuitenkaan vieläkään päässyt vaihtaa sinne. No ei se mitään, jääköön se nyt sitten kautta. Kyllä tämä aika hyvin ottaakin tehoja tuossa. Nyt se kuitenkin pääsi turpa-appiin, niin tämä pitäisi olla turpa-appi, tämä Resolve. Tuosta laitetaan onnille, vaan pikkuhiljaa nousee tuo siihen, mikä tämä nyt jaksaa, 3.65, niin se pitäisi nousta. Se vähän laiskasti näyttää sen, mutta koska tuo Resolve on täällä niin kuin määritelty turpoksi, ja sillä pitäisi olla se määriteltynä, että se on se 3.65. Ei olekaan, kun se saisi olla tuo. No panna vaikka tohon, niin se kohta sitten on toi 3.6, vaikka siihen laittaa sen 3.6 gigaa. Nyt tällä nousi vähän puhaltimien tehot niin kuin pitääkin, eli kone on semmoinen nykyaikainen kone, että se on tosi hiljainen. Tämä kone ehkä niin kuin pelikone, mutta on vielä enemmän, tämä on vielä tehokkaampi. Joku 6 ytiminenkin menee hyvin pelikoneena, vaikka mä en pelaa mitään niitä nykyajan pelejä. Tetris on viimeinen, tämä olen pelannut joskus, siitä on pitkään. Olen joskus saattanut kokeilla, mutta en mä pelaa mihinkään, niin se nyt sitten siinä. No tuo on vähän laiska näyttämään tuossa sitä nopeutta, mutta näin. Ne nyt tästä, kiitä Jumalaa tästä, ja se jäi nyt tekemään sitä sitten ja tekee tuo video, mikä mulla on sitten. Eli tässä saa tosi monta raitaa olla ja silleen. Eli hyvä ohjelma. Ainakin kun jaksaa opiskella, että mä kyllä tykkään siitä. Mutta kyllä joku toinen video-ohjelma on helpompi, vaikka AVS for You. Eli se on semmoinen paketti toi AVS. Se melkein katsoo nettisivulta. Jos tarvitsee vain jonkun tavallisen editointin, pienen editorin, niin ja nämä kaikki video- ja audio-ohjelmien, tai ei kun siis tiedostojen muutosohjelmat, niin tuokin vähän mennyt hitaasti, koska nyt se kyllä rupesi nappaamaan niin hyvin tehoa, että ei tässä paljon muuta näytä, kun tämä nauhoittaa videotakin vielä kaiken lisäksi, ja ilmeisesti videon ääni ei pätki kuitenkaan tämä. No menin se nyt justiin. AVS, tuolta se tulee, mä voin näyttää tuon nettisin. Tämä AVS4U.com, johon pian mennään, niin se on muutaman kerran vuodessa jotakin 50% alennuksessa. Ja se lukittuu koneeseen, mutta se paketti maksaa ehkä 60€ silloin, kun se on alennuksen. Muuten se on 200€, ja se on aika kallis, mutta siinä on kaikki nämä niin kuin muunnosohjelmat. Riippuu vähän kameroista, ne voi tarvita, ja mistä järjestelmästä tulee äänitiedostoja. Niin täällä on tällaiset, mitä tuossa on. Joku näistä, nämä on muuten freeitä, mikä tässä on. Videokonverteri on free, ja audiokonverteri on free. Tämä on aika mahtava. Tämä on kyllä nyt hyvä suosittelu, koska nämä on ilmaisia. Ennen nämä oli maksullisella puolella.
myöskin kuvakonverteria. Audioeditoria, niitäkin voi kokeilla ilmaiseksi varmaan jonkin ajan, tai sitten silloin se joku semmoinen äänipiippi tulee mukaan tai jotakin tai joku vesileima. Videoeditori, täällä on tämä, se paketti on tosiaan sitten, onko tässä nyt saatu sen hintaa sitten, painaa, tuossa on varmaan ne hinnat. No se on tälläkin hetkellä tuossa, se on tosi halpa. Tämä unlimited, eli rajoittamaton, tuo ei paljon kannata 9 vuodeksi, mitä hyötyä siitä, vaan tämä on niin kuin elinikäinen tai ikuunellisesti teoreettisesti, niin 59, mutta se lukittuu koneeseen, mutta kuitenkin kävi niin, että minullakin on ensimmäistä ostettu näistä 5 tai 7 vuotta sitten joihinkin koneisiin, ja samat sähköpostit pelaa vielä, koska se rekisteröidään sille sähköpostille, niin sitten tuli tarjous, muutaman kerran tuli jo 3 kertaa vissiin, että haluatko lisää, että tässä kun olet ollut näin kauan käyttäjänä, niin sä saat 70% alennuksen, se on vielä parempi asennus kuin toi alennus, siis kuin toi, mutta se on toi 200 € plus arvonlisävero, eli 60 € plus arvonlisävero sitten on sen niin kuin hinta, mutta tämä on kuitenkin hyvä. Tämä säästää monilta ja nämä kyllä saa ilmaiseksi, että mä suosittelen melkein näitä, kun tarvitaan MP3-konverteria tai jotakin näitä ääni- tai videotyöstöjen konverteria. Nämähän on ilmaisia, se on aika hyvä juttu, se on free software. Ja tämä on kyllä halpa, se on muutaman kerran vuodessa tarjouksessa. Sitten kun sen kerran laittaa sen koodin, mikä on maksettu, niin se aina tietää sen samassa koneessa ja päivitykset on helppo ja löytyy semmoinen päivitysohjelma, joka päivittää kaikki nämä, koska tässä on 10 softaa paketissa, niin se päivittää ne kaikki sitten. Että silleen, että semmoiseen pienen editorin käyttöön tollakin mä oon tehnyt jonakin vuosina, mutta se on kuitenkin vähän jäänyt pieneksi, vaikka joku kuvan himmentäminen tai tehdä tekemättä semmoinen blur, että siellä ei niin kuin näy ihmisiä, vaan hahmot näkyy, jolloin se mä joskus tein, jos meillä vaikka tulee profeettia joku on laadukuoksessa, niin entä ihmisiä ei haluta jakaa heidän kuvaansa tai silleen, koska se on rukouskuva. No joo, no tässä nyt pikkusen tästä editorista vaan, niin olkaa kaikki siunattuja Jeesuksen nimessä.